Onko sinulla nurkat väärällään pelejä, joita ei tule koskaan pelattua? Uutena ne olivat kyllä hienoja ja kalliita, mutta nyt niistä puuttuu osia, joita ei voi korvata uusilla, ja muutenkin olet jo kyllästynyt niihin. Haluan kertoa keksimästäni pelistä, jonka nimi on Basileia. Sen voit tehdä kokonaan itse. Kun peli on itse tehty, sitä on hauskempi pelata. Ja itse tehdyt pelivälineet voit helposti korvata uusilla, niin että peli on taas entisensä. Pelivälineiden tekeminen on sitä paitsi hauskaa ja halpaa. Basileiassa on loppumattomasti vaihtelumahdollisuuksia. Pelilautoja voi tehdä erilaisia, jolloin pelin luonne muuttuu, vaikka säännöt pysyvät samoina. Basileia soveltuu yhtä hyvin alakouluikäisille kuin aikuisillekin. Sitä voi pelata kaksin tai isommalla porukalla. Peli voi olla puolen tunnin harjoituspeli tai päiväkausia kestävä eeppinen spektaakkeli. Kerron sinulle, miten Basileiaa pelataan ja miten voit itse valmistaa siihen pelivälineet. Sana Basileia on kreikkaa ja tarkoittaa valtakuntaa. Basileia-pelissä kukin pelaaja rakentaa oman valtakuntansa pelilaudalle. Pelilauta muodostaa kartan, joka on jaettu maastoruutuihin. Ruututyyppejä on 5. Tasanko, rannikko, meri, joki ja vuoristo. Kullakin vuorolla pelaaja voi tehdä yhden 4 asiasta. Joko laittaa uuden nappulan laudalle, tai vaihtaa laudalla olevan nappulan parempaan nappulaan, tai siirtää nappulaa, tai hyökätä vastapelaajan nappulaa vastaan. Pelinappuloita on 10 eri lajia, 4 kiinteää rakennusta ja 6 liikkuvaa yksikkötyyppiä. Eri nappulat voi sijoittaa erilaiseen maastoon. Toiset yksiköt voivat liikkua enemmän kuin toiset. Liikkuvat yksiköt voivat hyökätä vastapelaajan nappuloita vastaan, jos nämä ovat tarpeeksi lähellä. Kullekin yksilölle on määrätty hyökkäysarvo ja puolustusarvo. Hyökkäystilanteessa pelaajat heittävät noppaa. Hyökkäysarvoon ja puolustusarvoon lisätään noppien silmäluku, ja vähemmän pisteitä saanut pelaaja joutuu poistamaan nappulansa laudalta. Nappulan voi myöhemmin sijoittaa takaisin laudalle. Ennen pelaamista päätetään pelin tavoite. Se voi olla esimerkiksi kaikkien vastapelaajan kiinteiden rakennusten tuhoaminen tai vaikka vastapelaajan kotialueen valloittaminen kokonaan tai osittain. Päästäksesi alkuun valmista nappuloita ainakin seuraavat määrät. 8 siviiliä, 5 jääkäriä, 3 jousimiestä, 2 ratsumiestä, 2 ritaria, 2 laivaa, 1 kylä, 1 kaupunki, 1 satama ja 1 kaivos. Seuraavassa videossa käyn läpi eri nappuloiden ominaisuuksia tarkemmin ja muutaman erikoissäännön, ja sen jälkeen voitkin alkaa pelata.